Sanomalehdet. Pitäisi pitää koko aika semmoinen positiivinen mieli, koska se syöttää uusia ideoita. Muotoilija Eero Aarnio syntyi heinäkuussa 1932 Helsingissä. Eero kasvoi Kallion kaupunginosassa, jossa hän veisteli jo koulupoikana puusta lentokoneita ja sotalaivoja. Eeron unelmissa välkkyi arkkitehdin ammatti, mutta hän päätyi lopulta opiskelemaan sisustusarkkitehtuuria taideteolliseen oppilaitokseen. Sisustussuunnittelusta ei kuitenkaan tullut Eeron elämäntyötä, vaan hän kiinnostui jo varhain huonekalu- ja tuotesuunnittelusta. Minkälaisista asioista, Eero, olit lapsena kiinnostunut? Ennen kaikkea piirtämisestä, ja se johtui siitä, että mulla oli 10 vuotta vanhempi veli, ja hän teki kotona töitä. Hän oli graafikkona Söderströmillä, ja sitten oli paljon kotitöitä, ja hänellä oli mahdottoman hienot piirustusvälineet, ja mä aina muistan sen kotelon, missä oli harpit ja kaikki semmoinen, joku tammipuuta ja musta sametti tai sininen sametti sisällä, ja upeita kaikkia piirustusvälineitä. Mä aina muistan, että Eero, näpit pois sieltä. Mä olin aina niin kuin lainaamassa. Sä et päässyt ollenkaan kokeilemaan niitä. En mä päässyt sitten kokeilemaan. Ja ehkä siitä syystä, kun me tehtiin häämatka vuonna 1955, niin mä Kööpenhaminasta ostin oman harpikon, semmoisen pienen. Vieläkin se on täydessä käytössä. Todella paljon käytän päivittäin. Sitten kun sä ryhdyit luovalle alalle ja hait Ateneumiin, niin onko sun semmoinen tunne, että sua kotoa kannustettiin? Ei tippaakaan. Ei sillä lailla kannustettu. Ei. Mä oon hyvin pitkälle ollut omatoiminen, osittain omarahoitteinen. Mutta tämä veljen vaikutus oli kyllä hyvin vahva. Ja semmoinen ilmeisesti jonkunlainen visuaalinen lahja, koska tämä mun seuraava, mua vanhempi veli oli 10 vuotta vanhempi ja sitten mulla oli vielä toinen veli, joka oli 20 vuotta vanhempi. Ja hän taas maanmittaushallituksessa piirsi käsin karttoja, hyvin tarkkoja karttoja. Et käsin on niin kuin kaikki me veljekset elantomme ansaittu. No oliko teidän perheessä kuitenkin, oliko isän tai äidin puolelta tämmöistä? Ei ollut. Äiti oli normaali kotiäiti ja isä oli, miten sen sanoisi, rakennusmaalari, eli tapetit seiniin, taloihin, kaikki Olympiakylän talot, mä muistan, ennen olympialaisia, niin isä veti tapetit niihin, ja tulee mieleen, että mä ajoin raitiovaunulla ja vein isälle aina kahvipullossa, limpsapullossa kahvia, semmoisessa patenttikorkkia, ja se oli villasukassa. Pysy lämpöisenä. Joo, ei kotona ollut mitään sen ihmeempää. No minkälaiset asiat on ajanut sua sun uralla eteenpäin? Kyllä se on varmaan ihan oma mielikuvitus. Mulla on halu tehdä jotain tuotteita. Ja ensimmäinen, mähän olin Askossa Ateneumin jälkeen, niin mä ajattelin, että mä haluan huonekalusuunnittelusta tietää jotain enemmän. Ja se oli erittäin opettava kurssi siellä todellisten puuseppien kanssa tehdä töitä. Ja olin siellä vuosia, tai noin 1,5 vuotta. Ja sen jälkeen hyppäsin ihan kylmään veteen. Aloin freelanceriksi vuonna 1962. Ei mitään tietoa, mistä tulisi rahaa. Mutta siellä Askossa sä kuitenkin suunnittelit jo nämä ensimmäiset sun klassikkohuonekalut. Kyllä siellä tehtiin tuolia ja pöytiä, mutta nämä tällaiset suurmyyntihuonekalut, niin kyllä ne on tullut jälkikäteen freelance-aikana, joskus 60-luvun alkupuolella. Joo. Puolelle 62 mä aloin freelancerin sen jälkeen. Mutta oleellisinta siinä on se, että toi pallotuoli syntyi. Se on piirretty vuonna 63. Mä oon vielä kattonut tammikuun 11. päivä. Ja oltiin muutettu sinne omaan aravaan ja meiltä puuttu lähes kaikki huonekalut. Kirjahyllyt tehtiin Lundian hyllyistä. Ja sitten siellä oli, Lundialla oli semmoisia 75 senttiä syviä alatasoja. Niistä tehtiin sohvan alune. Ja sen päälle sitten lähti nousee kirjahylly. Se oli yksi arava, siellä ei ollut paljon tilaa, mutta se toimi erittäin hyvin. Kirjahylly ei ottanut siis yhtään lattiatilaa.
siitä se lähti sitten se sisustaminen ja tekeminen ja pallotuolin tekeminen. Okei, tässä sitä istutaan ensimmäisessä prototyypissä. Tämä oli kovan työn takana, mutta valmiiksi se tuli. Ja se vähän salaa tehtiin verhojen takana Askossa valmiiksi ja vietiin Kölnin messuilla vuonna 1966. Ja hyvä paikka, pääovesta portaat ylös ja Asko-osasto. Ja siinä oli 3-4 pallotuolia kaaressa ja kahdessa istuu mannekiinitytöt ja iso teksti, great things are coming Asko, isot asiat tulee Askosta. Ja siellä marssii sitten milanolaiset suunnittelijat, johtajat sinne ja näkee ne, kaikki noin heti Milanoon. 63 mä piirsin sen ja 66 messuilla. Ja siitä se lähti 30 maahan yhdessä viikossa. No mikä on ollut semmoinen tärkein oivalluksesi elämästä kaiken tämän luovan työn keskellä? En mä tiedä, voiko sitä jotain sanoa oivallukseksi. Periaatteessa pitäisi pitää koko aika semmoinen positiivinen mieli, koska se syöttää uusia ideoita. Mä en kauaa nikottele jonkun asian kanssa, kun mä sen kekkaan, niin mä teen se heti ja on aika innostunut sitä hommasta.